Perustreeneissä sparraamista tehdään jatkuvasti, koska Kyokushinin filosofian mukaan vain sen avulla voi valmistautua tositilanteita varten. Lähti vielä valot pois. Tällä tunnilla lapset ja aikuiset treenaa yhdessä, eli silloin isompi ja vahvempi kaveri vastassa, niin ne totuttaa tavallaan itseään siihen, että pitää antaa iskuja ja luodaan sellaista kamppailuhenkeä jo pienestä pitäen. Aivan siis käsittämättömässä kunnossa. Voitte kuvitella näiden olevan 20- tai 25-vuotiaana. Tuntuu niin hölmöltä lyödä pienempää. Sitä lähinnä vaan niinku odottaa, että se toinen lyö sua. Mut sä annat sen lyödä, niin sehän syö sut elävältä. Koska se tulee ihan täysin päälle. Pyyhkii pöydän mulla, koska näille opetetaan 5-vuotiaasta asti, ettei peräännytä ja hyökätään koko ajan. Kovin jätki. Me ollaan treenattu joka päivä, myös nämä 5-vuotiaat täällä. Ja ne jatkaa niin kauan, kunnes opettaja sanoo, että nyt voi lopettaa. Kyokushiniin kuuluu paljon perinteisiä aseita, joita opetetaan lapsesta lähtien. Aseita ovat muun muassa bo-keppi, tonfa-keppi sekä nunchaku. Tää on varmaan eka dojo, missä mä näen, että skidejä opetetaan tappelee pesäpallon mailalla. Toi skidi just puri kaikki kouluaggressionsa muuhun lyömällä mua 50 kertaa vatsaa pesäpallon mailalla. Koska Kyokushin kamppailussa pitää ottaa jatkuvasti vastaan ylävartaloon kohdistuvaa moukarointia, kehon kovettaminen ja kivunsietokyky ovat tärkeitä. Ei varmaan noin korkeita. Tai en mä tiedä. 35 asteen iltahelteessä. Kyllä tulee hiki. Homma on se, että suurimmalla osalla näistä jätkistä on parempi kunto ja kestävyys kuin mulla. Nyt on aika näyttää, miten kovia nämä jätkät on. Eli mustat vyöt näyttää meille murskaustekniikoita. Murskaaminen on olennainen osa Kyokushin karatea. Lajin harrastajat tuhoavat raajoillaan muun muassa puulevyjä, pesäpallomailoja ja betoniharkkoja. Tulee vähän sellainen fiilis, että kun näkee tätä murskausjuttua, niin miltähän tuntuu ottaa matsi tällaista jätkää vastaan. Pelkkää moukarointia sellaisilla raajoilla, jotka murskaa tiiliskiviä ja halkoo pesäpallomailoja.
Myös lapset murskaavat puulevyjä, mutta ne ovat jonkin verran heikompia kuin aikuisilla. Murskaaminen ei ole pelkästään voimaa, tekniikkaa sekä vuosien harjoittelua. Tärkeää on myös keskittyminen sekä usko onnistumiseen. Epäröinti jarruttaa kaikkien voimavarojen käytön. It's very hard. Ihan pakko tsempata, kun kaikki odottaa ja koko ajan hokee, että tee se. Mutta eihän se nyt lähde suoralta kädeltä. Tällaisen betonihärvelin murskaaminen kokemattomalta. Voi vitsi. No niin, ja hetki, jota kaikki on odottanut, eli mun loppumatsi. Meillä on ihan normaalit kiukkarisäännöt, mutta meillä on joka erässä uusi vastustaja mua vastaan. Eli siellä on freshi kaveri, joka tulee moukaroimaan mua. Pitäkää peukut pystyssä. Nyt lähtee. Uskokaa tai älkää, mä yritän pitää käsiä ylhäällä. Kyllä. Montakaan hittiä mä sain päähän. Mä en tajua mitään. Mua ihan aidosti jännittää tosi paljon, koska tää on se kaveri, joka äsken hajotteli betonipylväitä ja nyt mä joudun sparraamaan hänen kanssaan. Voi Jeesus sentään. Tuo jätkä moukaroi mua. Se on vahva kuin härkä. Tuntuu siltä joka kerta, kun se tulee päälle. Että noin nyrkit menee läpi, selkärangan läpi. Mä en taju mitään, linnut laulaa ja päässä pyörii ja vilkkuu. Oi vitsi. Mä oon ihan kuollut. Täällä tuntuu sparrata mustien veden kanssa täyskontakti karatea. Ei muuta kuin tervetuloa kokeilemaan. Ja ensi viikolla mä pystyn puhumaan. It was an honor to be a part of the Kyokushin Spirit for the week. I am very honored to be your student. Thank you very much. Aikani Japanissa on ohi. Kyokushin karate on asenteeltaan todella aggressiivinen ja peräänantamaton laji. Lisäksi vain harvoissa paikoissa näkee lasten treenaavan näin paljon ja näin monipuolisesti.
Vanhat samurai-perinteet elävät yhä monin tavoin japanilaisessa yhteiskunnassa. Modernistakin maailmasta löytyy vielä ihmisiä, joille kaikki elämässä perustuu perinteiseen kunniakäsitykseen.